joka neljäs suomalainen on käytännössä taloudellisessa ahdingossa. Eli tämä on, niin kun kysytään heidän subjektiivista tuntemustaan, niin tuntemus on todella synkkä. No, meillähän on yksi toinen sellainen tietyllä tavalla, voisiko sanoa helmasynti meillä Suomessa ja muutamassa muussa maassa, mutta ei kovin globaalisti ei ole tunnettu tämä ilmiö siitä, että me luotetaan meidän viranomaisiin niin paljon, että moni luulee, että kun tänne tulee tavara, että se joku tarkastaa tai jollakin tavalla se tarkastaa, jollakin tavalla se selvitetään, kun se tuosta rajan yli tulee ja menee tullista läpi. Että siellä on joku oikeasti, joka tarkastaa, että jollakin tavalla pitää niin kuin jonkinnäköistä rotia. Mutta valitettavasti näin ei ole. Meillä on toki, tehdään tiettyjä hyvin rajatussa määrin pistokokeita, viranomaiset tekee, mutta kun nämä pakettien määrät, puhutaan siis 10 miljoonista, mitä tulee Suomeenkin, niin niitä ei voida tarkastaa. Ne on se pieniä paketteja ja keskimäärin arvo yhdessä paketissa on 6 euroa. Niin näin ei ole. Ja meidän pitäisi niin kuin ymmärtää se, että kun sä kuluttajana itse tilaat jostain tuosta alustalta, niin sä olet se maahan tuoja. Sä olet se, joka kannaa sen kaiken vastuun. Että kun mietitään, että kun nyt sitten moni kysyy multa, että no mitä mä nyt sitten teen? Jos mä haluan nyt kuitenkin mahdollisimman halvan pölymurin, mutta mä totta kai haluan, että se on turvallinen, eikä se koti ei pala siitä. No mitä mä teen? No mä sanoisin näin, ja se mikä on ihan tutkittu fakta. Osta tämä pölyimuri eurooppalaisesta kaupasta. Se voi olla myös verkkokauppa. Tai sitten menet ihan näihin halpaketjuihin, mitä meiltä löytyy Suomestakin, niin kuin tuossa edellä mainitsin niitä. Nämä ovat semmoisia tahoja, että he kantaa sen kaiken vastuun ja tutkimusten mukaan heidän myymänsä tuotteet on kaikki nämä Prismat, Tokmannit tai erilaiset eurooppalaiset verkkokaupat, jotka toimii täällä, niin ne on lähtökohtaisesti turvallisia. Toki niistäkin löytyy välillä puutteita ilman muuta, mutta se on aivan murto-osa verrattuna niihin todella vaarallisiin tuotteisiin, mitä sitten myydään. Jos nyt käytän tämmöistä sanaa kuin rinnakkaismarkkinat, eli missä myydään todella halvalla paljon ja todella siis turvattomia, siis vaarallisia tuotteita. Eli nyt viittaan näihin Temuihin ja Sheiniin ja moniin alustoihin, jotka myy siis todella halvalla ja monet suomalaiset siis ostaa sieltä meidänkin tutkimusten mukaan paljon tavaraa. Ja nyt tavallinen suomalainen miettii, että hei, ainahan te olette sanonut meille, että hei, kannattaa olla hintatietoinen ja ostaa sieltä, mistä halvalla saa ja näin, että mikä tässä nyt on ongelma. Ja kaikkihan on made in China. Me emme sitten Prismaan tai Tokmannille tai ostamme Temusta, nehän on kaikki made in China. Mikä tässä nyt on ongelma? No minäpä kerron nyt, mikä on ongelma. Ongelma on se, että ne tuotteet, vaikka ne näyttäisi täsmälleen samalta, tai niin kuin niiden ikään kuin se funktio niillä olisi täysin sama, niin ne eivät ole samoja tuotteita. Ne, mitä myydään, kun meillä on valtavasti tutkimusta tästä ja kuka tahansa kuuntelija voi myös hieman googletella vaikkapa, niin meillä on siis valtavasti tutkimustulosta eri maista, eri tahojen tekemiä, on kansalaisjärjestöjä, on viranomaisia ja niin poispäin. Ja näitä on tutkittu ja katsottu, että täyttääkö ne nämä EU:n turvallisuusvaatimukset, onko siellä vaikkapa lasten leluissa irtoavia osia, onko siellä pölyimureita, jotka syttyy palamaan ensimmäisestä latauskerrasta ja niin poispäin. Kaikkea mainitaan tämän välillä on vertailtu. Ja ne tuotteet, jotka myydään näillä alustoilla, mitä mä nyt äsken viittasin tässä, niin ihan siis valtaosa, me puhutaan 70-90% niistä tuotteista, ei täytä näitä meidän kriteerejä. Eli se on sama, että me ostettaisiin niin kuin halvalla auto, kun se saadaan ilman turvavöitä. Kuinka moni olisi valmis itselleen tai saatika lapselleen ostinpa auton, kun halvalla sain, mutta ilman turvavöitä. Nykyään, kun meillä on tämä tekoäly, niin yksi tapa, millä mä oon tehnyt, että jos mulla olisi joku valtava pumaskapaperi, erityisesti vakuutusehtojen kanssa mä oon tehnyt näin, mä oon laittanut sen sitten tekoälylle ja ruvennut kyselemään siltä. Kerropa minulle, mitä tämä käytännössä tarkoittaa, mihin minun kannattaisi kuluttajana kiinnittää huomiota, onko tässä jotain, mitä minun kannattaisi kysyä tältä vakuutusmyyjältä. Ja sitten kun tällä tekoälyllä on kuitenkin se selkeä lähde, mitä se niin kuin koko ajan tutkii, että se ei rupea sieltä ympäri internettiä syövereistä kaivamaan jotain,
niin silloin ne vastaukset on myös paljon luotettavampia. Ja kun kyselee eri kulmista, niin se on ollut mulla aika toimiva tapa. Ja sitten jos mä haluan myös vertailla vaikka kahta eri niin kuin, vaikka vakuutusehtoa tai muita papereita, mä oon laittanut ne molemmat tekoälylle ja sanonut, että vertaile näitä. Mikä ero näissä on? Ja mitä minun pitäisi tajuta? Että se on ollut mulla ainakin kauhean toimiva ja kuitenkin kun se tekoäly nyt on jopa ihan maksuttakin voi käyttää. Että siinä mielessä. Ja nuohan on semmoisia asioita, joita nimenomaan sinne voi laittaa, koska nehän on periaatteessa julkisia, koska ne ovat yleisiä sopimusehtoja kaikille avoimia. Että kyllä netissä näkyvät mainokset, niin itse en niitä seuraisi, koska monet mainokset ovat siis huijareiden ostamia mainoksia. Ja mikä on mun mielestä aika surkuhupassa, eli miettii, että ketkä näitä vaikka Facebookeja ja Instagrameja, missä nämä mainokset on, niin itse asiassa nämä huijarit rahoittaa niitä suurilla rahoilla, kun ne saa ne mainoksensa sinne. Ja näillä alustoilla on mun mielestä todella vähän ja aivan liian vähän vastuuta tämmöisissä tapauksissa. Onneksi nyt on tämä uusi sääntely tullut, että kun kirjoitat menet sinne nettipankkiin ja sitten kirjoitat, että laitat tilinumeron ja sitten saajan nimen. Ja jos ne ei vastaakaan toisiaan, niin sitten pankki ilmoittaa, se automaattisesti tulee tämä ilmoitus. Ja sehän on loistava juttu, koska siinä tulee, että hetkinen, mä luulin, että mä oon maksamassa asunto-osakeyhtiö se ja se nimiselle, ja sinne tuleekin yhtäkkiä, että tilinhaltija joku Pertti Pikkarainen. Niin sitten ehkä ihminen voi hoksata siinä kohtaa, että nyt on jotain mätää. Olipa hyvä, että nostit tuon esille, kun me ollaan pankissa saatu joitakin palautteita, että onpa ärsyttävää, kun laitan vaikka lapselleni rahaa ja sitten se ilmoittaa, että minulla on lukenut siinä aina, että Iida vaikka, ja sitten se ilmoittaa, että ei tämä ole sama tämä, että onhan se minun Iida. Kyllä, tai kuka se. Mutta nimenomaan tuo turvallisuusaspekti on siinä se pointti. Kyllä, ja itse asiassa me tästä, kun tämä perusargumentaatiohan on yleensä näin, että sitten kun turvallisuutta lisätään, niin se tekee myös, voi tehdä hankalemmaksi ja niin kuin, semmoiseksi asiointia, että se kestää sitten pidemmän aikaa. Ja me tehtiin tästä laaja kysely suomalaisille ja saatiin selville, että kaikissa tuloryhmissä, kaikissa mahdollisissa ryhmissä, mitä siellä oli, niin ihmiset arvostaa enemmän turvallisuutta kuin nopeutta. Ja me haluttiin tämä nimenomaan sen takia selvittää, koska perusargumentaatio monesti on ollut finanssialallakin se, että älkää nyt vaatiko lisää näitä turvallisuutta lisääviä, koska ne hankaloittaa sitten tavallisen kuluttajan arkea ja me saamme siitä sitten kuraa niskaan. Ja kun ihmiset kysyy, niin kyllä, kuitenkin enemmistö, myös ne hyvätuloiset, ei vain ne pienituloiset, ja myös ne, jotka tuottaa pankille isompia rahoja, niin kyllä he loppukädessä se turvallisuutta kuitenkin enemmän arvostaa. Onko tänä päivänä kuluttajalla oikeasti mahdollisuus itse valita vai onko se vaan kaunis unelma? Tämä on hyvä kysymys ja varmaan vastaus on, että sekä että. Valitettavasti ei ole kovin selkeä vastaus. Mä lähtisin ehkä purkamaan tätä lyhyesti siitä, että kyllä kuluttajia meitä ohjaillaan todella paljon. Niin paljon, että me ei sitä itse huomata missään tapauksessa. Ja tämä kyllä, me kuvitellaan monesti niin, että me vapaan tahdon puitteissa toimimme ja tiettyyn pisteeseen asti näin onkin, mutta käytännössä meidän valintoihin vaikuttaa hyvin moni asia, mitä varmaan voidaan puhua tässä lähetyksessä myöhemmin tarkemmin. Aivan. Ja tänään tosiaan Rohkeasti rahasta podcastissa me puhutaan vallasta ja rahasta rohkeasti. Meillä on vieraana tänään Suomen ykkösvaikuttaja meidän kuluttajien elämässä. Mies, joka näkee sen kulutuksen taakse, ymmärtää järjestelmiä, haastaa yrityksiä, hinnoittelua, kuluttajan oikeuksien puolesta puhuja, eli Kuluttajaliiton pääsihteeri Juha Peurling-Pomoel. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos, todella mukava olla täällä. Tänään mennään tosi syvälle meidän tavallisten ihmisten elämiin ja oikeastaan niin kun sun kanssa puhuu, niin ihan ensimmäisenä tulee mieleen ihan tavallinen arki. Kun sä katsot meidän kuluttajien arkea, meidän kaupassa käyntiä, ruoan ostamista, asuntojen ostamista, isoja hankintoja, mitä sä näet, että mitä siellä tänä päivänä tapahtuu? No siellä tapahtuu tietenkin paljon asioita, mutta jos mennään nyt ihan tähän hetkeen, tähän päivään suomalaisen arkeen,
niin katsotaan vähän vaikka meidän tutkimuksia, mitä ne kertoo suomalaisen arjesta. Ensinnäkin me tiedetään, että noin joka 4. suomalainen on käytännössä taloudellisessa ahdingossa. Eli tämä on, niin kun kysytään heidän subjektiivista tuntemustaan, niin tuntemus on todella synkkä. Tämä sitten puolestaan johtaa ja on johtanut siihen, että säästetään paljon myös siinä tapauksissa, kun semmoisessa tapauksessa, että vaikka olisi kulutettavaa tai voisi kuluttaa, mutta kun on myös pelko tulevaisuudesta ja huomisesta tämän maailman myllertäessä, niin jätetään kuluttamatta. Eli tällä hetkellä varmasti meillä sellainen pohjavirta, mikä monilla on itse asiassa kaikissa tuloluokissa meidän tutkimusten mukaan, myös suurituloisissa, että koko ajan varaudutaan tietyllä tavalla pahimpaan. Ja me nähdään nyt, mitä se tekee yhteiskunnalle. Työttömyys on huippulukemissa, kun kuluttajat ei kuluta, niin meidän markkinatalousyhteiskunta rupeaa yskimään ja pahasti. Miten sä, Juha, näet, kun se on juuri noin, että me ei pitäisi pystyä kuluttamaan ja sitten samaan aikaan kuluttamaan myöskin vastuullisesti, niin miten nämä kaksi asiaa voi yhdistyä, että ei kuluteta krääsää, mutta kulutettaisiin kuitenkin? No joo, kuluttamisessa monestihan tämä sanotaanko vastaus tähän tämmöiseen kysymykseen on se, että kuluttamista on monenlaista. Me voidaan, jos nyt mietitään ihan tämmöisenä markkinatalousnäkökulmasta, niin me voidaan kuluttaa vaikka palveluita, jotka ei samalla tavalla tuota mitään krääsää. Ne voi tuottaa hyvin paljon vaikka hyvää oloa, käydä vaikka hieronnassa tai teatterissa tai näin. Se voi tuoda valtavasti semmoista pääomaa, hyvinvointipääomaa, kulttuurista pääomaa. Ja toisaalta myös monesti sanotaan, että tämmöinen ehkä yksi eettisin valinta myös on se, että ei kuitenkaan osta mitään niin kuin turhaan ja semmoista vain hetken mielijohteesta. Että semmoista kuluttamista varmaan ei kukaan lähtökohtaisesti halua. Tuo on ihana ajatus ja nimenomaan tuo hyvinvointinäkökulma, että on niin paljon semmoista materiatonta kuluttamista. No sun työssähän varmasti aika paljon otetaan yhteyttä, kun on joku hätä tai tarvitaan apua. Kyllä. Niin mikä sun mielestä tai mitkä tilanteet on semmoisia, joissa eniten ehkä ihmiset ovat ihan menettäneet rahaa? No toki ihan menettäneet rahaa, niin ne liittyy monesti näihin huijauksiin. Eli meillä on ihan valtavasti huijauksia ympäri maailmaa liikenteessä, koko ajan digihuijauksia, missä ihmistä menee joskus koko omaisuus. Ja kyllähän ne on todella hurjia tilanteita pahimmillaan, että kyse ei ole ainoastaan välttämättä sitä omaisuuden menettämisestä, vaan sitten siihen voi kytkeytyä myös vaikka meidän rakkaushuijaus, missä se samalla se sydän murtuu, kun sä olet luullut, että siellä on joku henkilö, joka oikeasti haluaa sinulle hyvää ja välittää sinusta. Ja sitten sen kaupan päälle tulee vielä se häpeä monesti, mikä tietenkin on ihan harmillista, koska sitähän myös nämä huijarit haluaa, että tunnet niin paljon häpeää, että et vaan lähde hakemaan apua. He haluaa lamauttaa sinun rahasi ja sen jälkeen ole hiljaa. Ja tietenkään näin ei kannattaisi toimia silloin pelaavaan sen huijarin pussiin. Onko teille tullut tämmöisiä paljon Kuluttajaliiton kysymyksiä, että miten tällaisesta selviää, koska just minkä mainitsit, se häpeä, suuri yleisöhän ei saa tietää, joka sitten aiheuttaa sen, että huijareilla on se uusi mahdollisuus koko ajan käsillä. Kyllä. Me tosiaan kuullaan paljon näissä, meillä on useita projekteja menossa, me koulutetaan, me ollaan itse asiassa ainoa järjestö, joka tällä hetkellä kouluttaa ympäri Suomea kaikilla avoimissa tilaisuuksissa nimenomaan kaikista huijaus eri tyypeistä. Ja me kuullaan ja tavataan paljon ihmisiä jatkuvasti kentällä ja he kertoo monesti luottamuksellisesti sitten, mitä on tapahtunut. Ja onneksi kuitenkin on olemassa myös paljon palveluita, minkä piiriin sitten näitä ihmisiä voi ohjata. On rikosuhripäivystystä ja on mielenterveyteen liittyviä tämmöisiä tukinumeroita Mieli ry:llä esimerkiksi. Ja että ihmisiä ei kuitenkaan tarvitse jättää sillä tavalla yksin. Voi sanoa, että hei, soitapa tänne. Joo, toi on todella niin kuin iso asia, koska nimenomaan toi, minkä jo silloin aiemmin mainitsit, että sehän jättää sen mahdollisuuden aina se seuraava uhri, kun me ei uskalleta oikein kertoa, häpeä estää meitä kertomasta tuosta
tuosta asiasta, että kyllähän se meidän jokaisen ihmisen tarve on olla just rakastettu ja Kyllä. että välitetään, niin sehän on hurja tapa huijata. Se on hurja tapa ja näitä koko ajan uusia tapoja keksitään ja ne näyttäytyy vähän uudenlaisessa valossa koko ajan kuluttajille, että kyllä se semmoinen varovaisuus on nyt erittäin niin kuin rahaakin arvokkaampaa, voi näin sanoa. Jokaista viestiä, kaikki viestit, mitä saat, on ne sitten tekstiviestit, sähköpostiviestit, ihan mitä kautta tahansa, riippumatta kuka se lähettäjä väittää olevansa. Niin jos kyseessä on mikään, mikä liittyy rahaan, siihen, että klikkaamalla jotain linkkiä, sitten se johtaa jonnekin sivulle, joka johtaa jonnekin sivulle ja lopulta vaikka päädyt antamaan sitten, luulet olevasi pankkisi nettisivuilla ja laitat sinne pankkitunnukset, niin aina pitäisi miettiä, että mistä tämä ketju lähti. Lähtikö se jostain viestistä, mikä muka tuli pankin nimissä tai jonkun, että miten voit olla varma, että se oikeasti oli se sinun pankki. Ja vastuulliset pankithan ei tämmöisiä linkkejä lähettele, jotka tällä tavalla voi johtaa tämmöisiin. Eli aina pitää ikään kuin hengittää syvään ja riippumatta mitä viestissä lukee tai lähettäjätiedoissa lukee, niin miettiä, että voiko tämä olla mahdollista. Se on todella totta ja tosiaan pankithan me koko ajan muistutetaan kaikki pankit, että pankki ei koskaan kysy esimerkiksi niitä pankkitunnuksia. Kyllä. Ja silti me kaikki olemme tuolle alttiita, kun niitä viestejä tulee. Että oma esimerkki on esimerkiksi, että mä olin ulkomaan matkalla ja sen jälkeen sieltä tuli mulle viesti, että vuokraamani auton kuluja on jäänyt maksamatta, että klikkaappa tuosta linkistä ja anna tiedot, että missä olet mennyt, jotta osataan sitten laskuttaa oikein tämmöiset tietullit ja muut mahdolliset kulut. Ja mä mietin mielessäni, että ei voi olla, että mähän sovin vuokratessani, että ne kulut menee sieltä luottokortilta, joka oli laitettu sinne maksuvälineeksi ja muu. Ja niinpä mä sitten en sitä laittanut, että tämä olisi osoittautunut tämmöiseksi huijausviestiksi, mutta kylläpä oli aito. Kyllä, ne on hyvin, hyvin aidon olosia ja muistan tässä taannoin, ei tässä nyt ihan hirveän aikaa siitä ole, kun moni suomalainen sai tämmöisen ihan tekstiviestin, missä luki, että lähettäjän nimen oli taloyhtiö ilman ääkkösiä, taloyhtiö. Ja sitten siinä oli oikein selvällä suomen kielellä kerrottu, että tiedoksi, että taloyhtiön tilinumero on muuttunut. Ja jatkossa maksakaa kaikki taloyhtiölle tulevat maksut sitten uudella tilinumerolla ja siinä oli ihan FI-alkuinen tilinumero. Ja allekirjoittajana isännöitsijä. Aika moni meni tuohon ja ajatteli, että no, kyllähän joskus taloyhtiön tilinumerot muuttuu, kun vaikka taloyhtiö kilpailuttaa pankkinsa. Ja siinä oli sitten tämmöinen tyypillinen tapaus, että kun moni ajatteli, että no siinähän on FI-alkuinen suomalainen pankkitilinumero. Mutta valitettavasti siellä on, monesti nämä huijarit ovat saaneet tämmöisissä tapauksissa, tämmöisen puhutaan muuleista, eli tämmöinen henkilö, joka on antanut oman pankkitilinsä käyttöön, suomalainen henkilö, ja sinne tulee sitten nämä rikollisesti annastetut rahat, ja hän välittää ne sitten eteenpäin ja pitää ehkä itsellään osan niistä rahoista sitten. Eli sen takia ei myöskään voi luottaa siihen, että jos on suomalainen pankkitilinumero tai suomalainen puhelinnumero, että se oikeasti olisi toisaalta, että se olisi luotettava. Onneksi nyt on tämä uusi sääntely tullut, että kun menet sinne nettipankkiin ja sitten kirjoitat, että laitat tilinumeron ja sitten saajan nimen, ja jos ne ei vastaakaan toisiaan, niin sitten pankki ilmoittaa, se automaattisesti tulee tämä ilmoitus, ja sehän on loistava juttu, koska siinä tulee, että hetkinen, mä luulin, että mä oon maksamassa asunto-osakeyhtiö se ja se nimiselle ja sinne tuleekin yhtäkkiä, että tilinhaltija joku Pertti Pikkarainen. Niin sitten ehkä ihminen voi hoksata siinä kohtaa, että nyt on jotain mätää. Olipa hyvä, että nostit tuon esille, kun me ollaan pankissa saatu joitakin palautteita, että onpa ärsyttävää, kun laitan vaikka lapselleni rahaa ja sitten se ilmoittaa, että minulla on lukenut siinä aina, että Iida vaikka ja sitten se ilmoittaa, että ei tämä ole sama tämä, että onhan se minun Iida. Kyllä, tai kuka se. Mutta nimenomaan tuo turvallisuusaspekti on siinä se pointti. Kyllä, ja itse asiassa me tästä, kun tämä perusargumentaatiohan on yleensä näin, että sitten kun turvallisuutta lisätään, niin se tekee myös, voi tehdä hankalemmaksi ja niin kuin
semmoiseksi asiointia, että se kestää sitten pidemmän aikaa. Ja me tehtiin tästä laaja kysely suomalaisille ja saatiin selville, että kaikissa tuloryhmissä, kaikissa mahdollisissa ryhmissä, mitä siellä oli, niin ihmiset arvostaa enemmän turvallisuutta kuin nopeutta. Ja me haluttiin tämä nimenomaan sen takia selvittää, koska perusargumentaatio monesti on ollut finanssialallakin se, että älkää nyt vaatiko lisää näitä turvallisuutta lisääviä, koska ne hankaloittaa sitten tavallisen kuluttajan arkea ja me saamme siitä sitten kuraa niskaan. Ja kun ihmiset kysyy, niin kyllä, kuitenkin enemmistö, myös ne hyvätuloiset, ei vain ne pienituloiset, ja myös ne, jotka tuottaa pankille isompia rahoja, niin kyllä he loppukädessä sitä turvallisuutta kuitenkin enemmän arvostaa. Kyllä, ja olen täysin varma, että tuollaisessa sun kuvailemassa tilanteessa, että taloyhtiö on antanut tilinumeron ja sitten sä meet ja laitat sen sinne ja huomaatkin, että se on joku Matti Meikäläinen, niin siinä kohtaahan kuluttaja ymmärtää, että nyt en Kyllä. haksahtanutkaan Kyllä. tähän, vaikka tämä oli näin taitavasti tehty Kyllä. huijaus. Ja meillähän on paljon nimenomaan semmoisia huijauksia, siis 10 miljoonilla euroilla vuosittain suomalaiset pankit ikään kuin pelastaa suomalaisten kuluttajan rahoja, kun he tekevät interventiota, menevät väliin, kun he huomaa, että siellä on nyt jotain outoa tapahtumassa. Ja tämä summahan on joka vuosi kasvanut tilastojen mukaan, että pankit tekee paljon työtä siellä taustalla. Ja nyt tämä on konkreettinen esimerkki, tämä uusi sääntely, että myös se kuluttaja, että hänet vielä varmistetaan, että hetkinen. Oletko tälle maksamassa? Niin, ja sehän ei kiellä sitä maksamista kuitenkaan. Sä voit jatkaa sitä maksamista, mutta sun pitää vielä uudestaan sanoa, että kyllä, vaikka nimi ei vastaakaan toisiaan, että itse mä oon huomannut arjessa sen, että kun se nimi ei ole täsmälleen kirjoittu oikein, sieltä on puuttunut joku, vaikka mä oon laittanut vain ihmisen nimen ja sitten puuttuu vaikka se TMI, toiminimi edestä, niin se kertoo se, mutta sitten se vaan sanoo, että jatketaanko kuitenkin, mä laitan kyllä. Että ei se siinä mielessä nyt niin kauhean vaikea ole. No onko sun mielestä kuluttajat tullut nykyään viisaammiksi, kun on paljon tätä opastusta ja tukea ja tämän tyyppistä just, että pankitkin tekee paljon työtä siellä taustalla, niin ollaanko me kuluttajat opittu? No tämä oppiminenhan tapahtuu, jos miettii tämmöistä vähän niin kuin kollektiivista oppimista ryhminä, miten me niin kuin kansana vaikka opitaan näitä asioita, niin pikkuhiljaa meille tulee joku uusi ilmiö tulee. Mä nyt annan esimerkin vaikkapa ihan 100 vuoden takaa, kun tuli vaikkapa ensimmäiset autot, niin silloin ei meillä ollut mitään käsitystä niin kuin autoliikennesäännöistä sitä ennen tietenkään, koska ei niitä ollut. Ja sitten kun tosiaan Helsingissäkin taisi olla pari ensimmäistä autoa, niin no mitä niillä tapahtui, nämä jo kolarin. Koska ei ollut mitään liikennesääntöä, vaikka niitä oli vain pari autoa koko kaupungissa. Ja se osoittaa sitä, että vaikka nyt nykyään me kuitenkin, edelleen itse asiassa yksi merkittävin kuolinsyyhän on erilaiset liikenneonnettomuudet, mutta toki se määrät, miten me liikutaan, on paljon suurempi. Mutta kuitenkin me voidaan liikkua aika turvallisesti johtuen siitä, että meillä on tullut säännöt, eikä tarvitse enää ihmisille kertoa, että kannattaa jalkakäytävällä kävellä, jos se löytyy, eikä siinä keskellä ajorataa. Se voi olla aika turvaton paikka. Se on aika selvää. Kyllä. Mutta nyt sitten, kun meille tuli nämä tämmöistä niin kuin digihuijaukset ja ne on vielä suhteellisen uusia, ei tietenkään uusia ole, mutta suhteellisen uusia, niin, ja monet vaikka iltapäivälehdet jatkuvasti kirjoittaa niistä ja kertoo, että nyt vaikka salkkaritähti Seppo joutui nyt tällaiseen tai näin ja ihmiset lukee niitä, niin pikkuhiljaa se meidän osaaminen kasvaa. Valitettavasti se monesti menee semmoisen pelon kautta, mikä on tietenkin hirveän sääli. Eli mäkin olen paljon, kun mä oon kouluttanut, niin valitettavan usein tulee semmoinen ihmisten reaktio, että olipas tämä tieto nyt pelottavaa. Ja nyt ehkä on parempi, että en enää niin kuin tee mitään tai en enää mitään. Ja se on kauhean sääli, koska enemmänhän tarkoitus on se, että sillä tiedolla, mikä meillä on, niin me hyödynnetään sitä ja sitten otetaan ne hyvät puolet. Eikä niin, että ihminen jää vaikka kotiin makaamaan, koska se sanoo, että no en minä osaa jalkakäytävällä kävellä, minä haluan kävellä missä vaan, niin tavallaan, että kunhan sä nyt vaan opit se, että mikä on se turvallinen jalkakäytävä siellä netissä, mitkä ovat ne perussäännöt. Niin ei ne ole, itse asiassa niitä perussääntöjä ei ole hirveän montaa ja aika moni ne pystyy aika nopeastikin oppimaan. Miten kun sä katsot tuosta näkökulmasta, niin mikä sun mielestä saa meidät ihmiset häpeämään ja pelkäämään? Mikä se on se
voima siellä, että koska mun korvinhan toi kuulostaa nimenomaan oppimiselta ja niin kuin astumiselta sille uudelle tasolle siinä omassa arjessa. No toki tämä menee nyt ehkä tämä mun kommentti vähän tämmöisen keittiöpsykologian puolelle, kun en ole psykologiaa opiskellut sen enempää mutta monesti mun oma tulkinta on se, että kun meillähän on, voisiko sanoa, ylipäänsä yhteiskunnassa on ollut pitkään 2 tämmöistä perusvoimaa. Toinen on se, joka korostaa yksilön vastuuta ja toinen yhteisön vastuuta. Moni varmaan voi tunnistaa eri poliittisia puolueita, että jotkut sanoo, että kyllä se yksilön vastuu, että nyt kyllä pitää ihmisten ryhdistäytyä ja lasten ja perheiden ja nuorten ja toiset taas sanoo, että ne haluaa sen yhteiskunnan ja lait ja haluaa antaa tukea ja haluaa, että on kaikenlaisia tukihenkilöitä ihmisillä, että ne pärjää. Ja tämähän on yksi perusjännite, mikä on ollut siis todella pitkään. Tämä ei mikään vaan modernin ajan, vaan tämä on tosi pitkään tämmöinen perus. Ja mä epäilen, että nyt tähän sun kysymykseen vastatakseni, että kun ihminen kokee suurta häpeää, niin hän varmaan saattaa ajatella siellä taustalla, että nyt minä en kantanut omaa vastuutani, olin tyhmä, en kyennyt siihen. Ja kyllähän minulle on sanottu, että näin ei saa tehdä tai kyllähän minua on varoitettu. Eli se häpeä tulee monesti siitä, kun ei pysty täyttämään odotuksia, mikä on myös itseään kohtaan. Mutta ehkä ne ihmiset, toivottavasti ne, jotka sitten on armollisempia muita kohtaan, niin on myös ehkä armollisempia itseään kohtaan. Toivottavasti näin, mutta varmaan tässäkin on paljon poikkeuksia. No varmasti näin. Missä kohtaa sun mielestä kulkee semmoinen raja, joka on niin, kun me puhutaan paljon siitä, että vaikka kun nostit meidät pankit, pankit tekee paljon taustalla työtä, niin missä kohtaa sun mielestä kulkee se raja, että on pankin vastuu tai järjestelmän vastuu ja milloin se on yksilön vastuu? No meillähän on tiettyjä juridisia rajoja, mitkä on aivan pilkulleen piirretty. Meillä on vaikkapa, että jos on alaikäinen, jossa on holhouksen alla edunvalvonnassa ja näin, silloin tietenkin on aivan selkeät jutut. Pankit ei pysty silloin tiettyjä moniakaan asioita tekemään ja näin, ja silloin vastuu on hyvin rajattu. Sitten on tietenkin se laaja osa ihmisiä, jotka ovat täysi-ikäisiä ja täysivaltaisia, ja siinä ei ole mitään sellaista yhtä selkeää vastausta. Mä itse uskon siihen, että kun ja jos pankit antavat selkeällä, jopa selkokielellä tietoa esimerkkein, käyttävät aikaa siihen ihmisen niin kuin hoksauttamiseen ja voisiko sanoa myös ehkä opettamiseen tietyissä asioissa, vaikka asuntolainaa otettaessa. Mitä nyt tapahtuu, kun olet ottamassa annuiteettilainaa? Mitä se tarkoittaa käytännössä eri skenaarioissa, jos korko nousee, korko laskee ja niin poispäin. Niin siinä vaiheessa, mitä enemmän tämmöistä selkeäkielistä, peräti selkokielistä tietoa annetaan, niin totta kai se nostaa sitä mukaan sen kuluttajan vastuuta sitten. Mutta sitten taas niitä tapauksia, missä on vähän menty, että no niin, tuossa on sulle tuommoinen 20-sivuinen pumaska pientä pränttiä ja hyvin juridista kieltä ja nimi alle, että oletko lukenut ja näin, niin juu, kyllä varmaan voi sanoa juridisesti näin, että sitten kun nimi on alla, niin pitäisi olla lukenut se, mutta me kaikki tiedetään, tai tämänkin nyt podcastin kuuntelijat voi miettiä, että kuinka moni meistä on lukenut kaikki tekstit, mihin on laittanut rastin ruutuun, että olen lukenut ja hyväksyn nämä ehdot. Mä sanoisin, että ei kovin moni kuuntelija on näin tehnyt niin kuin kaikissa tapauksissa. Eli sen takia tämä on tilannekohtaista tämä vastuu, mutta että mitä enemmän annat selkeällä kielellä tietoa, niin sitä enemmän se kuluttaja vastuu kasvaa, näin sanoisin. Voin eiliseltä illalta ihan itse kertoa, että ostin erääseen konserttiin konserttiliput ja siinä oli monta kohtaa, missä mun piti laittaa ruksi, että hyväksyn sopimusehdot ja hyväksyn nämä ja nuo ehdot ja mä kattelin niitä ja sinne avautui semmoinen ihan valtava pumaska kaiken näköistä ja sitten mä ruksin ne luottaen siihen, että tämä lippu- ja myyjä taho, tiketti, niin on luotettava taho ja että kaikki menee hyvin. Mutta siinä juuri sanoit ihan oikein, että kuinka moni sitten, en minä ainakaan lukenut niitä. Hyvin harva niitä, mitä lukee. Sitten vasta kun tulee ongelmia, sitten ruvetaan katsomaan, soitetaan vaikka meille tai kuluttajaneuvontaan ja ruvetaan selvittämään, että mikä tämä homman nimi nyt olikaan. Toki meillä on lainsäädäntöä siitä, että vaikka sopimusehdot ei voi olla kohtuuttomia ja sitten ruvetaan vääntämään sitä sitten viime kädessä oikeudessa.
että missä menee kohtuullisen ja kohtuuttoman raja. Se on semmoinen ikuisuuskysymys, että ei se sillä tavalla helppoa. Semmoisen muuten vinkin mä voisin antaa, mitä mä oon itse tehnyt, koska en minäkään todellakaan, ei mulla ole aikaa lukea niitä jatkuvasti kaikkea läpi, mitä mä raksin ja ruksin, että totta kai aina pitää myös miettiä sitä taloudellista intressiä, mikä siinä on, että sitten taas jotkut asuntolainapaperit luen hyvinkin tarkkaan läpi ja haastattelen ne niin kauan, kunnes ymmärrän, mutta sitten jos puhutaan tämmöistä pienemmistä, niin en todellakaan. Mutta semmoisen vinkin antaisin, että kun on jotain papereita vaikka mitä ymmärrät. Sanotaan nyt vaikka, no tämä asuntolainaehdot on vähän poikkeus, koska siinähän on lainsäädäntö aika paljon, että miten pitää se selostaa ja käydä läpi näitä. Mutta monia muita ehtoja, niin nykyään kun meillä on tämä tekoäly, niin yksi tapa, millä mä oon tehnyt, että jos mulla olisi joku valtava pumaskapaperi, erityisesti vakuutusehtojen kanssa mä oon tehnyt näin. Mä oon laittanut sen sitten tekoälylle ja ruvennut kyselemään siltä. Kerropa minulle, mitä tämä käytännössä tarkoittaa, mihin minun kannattaisi kuluttajana kiinnittää huomiota, onko tässä jotain, mitä minun kannattaisi kysyä tältä vakuutusmyyjältä. Ja sitten kun tällä tekoälyllä on kuitenkin se selkeä lähde, mitä se niin kuin koko ajan tutkii, että se ei rupea sieltä ympäri internettiä syövereistä kaivamaan jotain, niin silloin ne vastaukset on myös paljon luotettavampia. Ja kun kyselee eri kulmista, niin se on ollut mulla aika toimiva tapa. Ja sitten jos mä haluan myös vertailla vaikka kahta eri niin kuin, vaikka vakuutusehtoa tai muita papereita, mä oon laittanut ne molemmat tekoälylle ja sanonut, että vertaile näitä. Mikä ero näissä on? Ja mitä minun pitäisi tajuta? Että se on ollut mulla ainakin kauhean toimiva ja kuitenkin kun se tekoäly nyt on jopa ihan maksuttakin voi käyttää. Että siinä mielessä. Ja nuohan on semmoisia asioita, joita nimenomaan sinne voi laittaa, koska nehän on periaatteessa julkisia, koska ne ovat yleisiä sopimusehtoja kaikille avoimia. Että ootko sä, Juha, pelottava kuluttaja palvelun tarjoajalle, kun sä ehkä ymmärrät huomattavasti enemmän kuin moni muu? No mä tiedän pelottavaa, mä pidän itseäni aika kilttinä ihmisenä, mutta sanotaan näin, että kyllä mä kyselen ja mä haluan olla tarkka ja mä haluan ymmärtää, mutta silti mä huomaan löytävän itseni aina välillä tilanteista, että en ollutkaan aivan täysin loppuun asti jotain ymmärtänyt. Ja silloin tulee sellainen tunne, että jos tällä taustalla ei edes pystynyt kaikkia hoksaa tai vaikka kaikkia keinoja, mitä on kuullut elämässäni käyttänyt, niin silti jää jotain olennaista joskus huomaamatta. Niin se kertoo toivottavasti armollisesti sitä kaikille kuulijoillekin, että kuitenkin virheitä tapahtuu ja asiat nyt ei aina mene aivan putkeen ja silloin löytyy apua ja sitä apua kannattaa sitten lähteä aktiivisesti etsimään, eikä sitten välittömästi vaikka uskoa, että jos joku sanoo, että vaikka vuokranantaja, että ei kyllä se nyt on näin, sinun pitää maksaa tämä ja tämä, niin selvitä, onko näin. Esimerkiksi meiltä Kuluttajaliitolta saa maksutonta neuvontaa. Kuka tahansa voi soittaa meille vuokralaisen oikeuksissa tai asunto-osakeyhtiön osakkaan oikeuksissa. Ja meillä on hyvät juristit, jotka on nimenomaan erikoistunut näihin. Eli kyllä tätä on tietoa saatavilla, että ei kannata heti niin kuin purematta niellä. Tuo oli hyvä, kun nyt avauduttiin näistä, että itsekin tehdään virheitä, niin mä voin kertoa toisen virheen, jonka itse vois kuvitella, että minä pitkän linjan pankkilaisena ja tätä turvallista maksamista, turvallista rahankäyttöä myöskin kouluttaneena, niin ymmärtäisin, mutta mä ostin tuossa muutama vuosi sitten tämmöisen nettisivun tai tämmöisen nettimainoksen kautta semmoiset tietenkin vaaleanpunaiset kengät olisin halunnut itselleni ja katsoin, että oi vau, tuossa on tommoset mun liikuntaharrastukseen. Ja mä ostin ja maksoin ja sitten rupesin ihmettelemään, että ei kuulu kenkiä. Ja otin sitten yhteyttä sinne yritykseen, joka on ihan tuttu iso yritys. Ja sieltä mulle vastattiin, että hei, että me ollaan tosi pahoillamme, että me tiedämme, että tämmöisiä mainossivuja on ja ei he näe, et ole tilannut heiltä kenkiä. Ja sinne humpsahti kenkärahat ja kenkiä ei tullut. Että kyllä mitä enemmän me uskalletaan kertoa näitä itsekin asiantuntijoina kyllä. Niin kuin sinä kyllä. tai tämä mun, niin sitä enemmän niin kuin ihmisetkin uskaltaa tuoda esiin. Se raha on niin herkkä puheenaihe ja se häpeän tunne. Mä muistan, kun mä sitten kirjoitin auki sen ja kerroin, että mulle on käynyt näin, niin mulle tuli valtava määrä palautteita siitä, että hyvä kun kerroit ja sitten ihmiset rupesivat kertoa, että mullekin on käynyt ja mullekin on käynyt. Mutta sekin on semmoinen, että sä katsot jotain sivua, mistä sä oot ostamassa verkossa. Sehän näyttää
täysin oikealla ja Kyllä. kaikki on niin kuin pitää ja tilinumerot, niin kuin mainitsit alkuun, on aivan oikein. Ja nyt suomalainen sivu, kotimainen, kaikki mahdollinen ikään kuin oikein ja sitten se ei olekaan. Just näin. Ja se ei ole häpeä, että sä teet virheen. Et enemmänkin se on häpeä, että niistä ei uskalleta kertoa, Kyllä. koska voisi auttaa muita ihmisiä aika paljon. Ehdottomasti, ja tämä on hyvä, että tuosta kerrot, koska tuo on hyvin, hyvin tyypillinen tapaus. Toinen, mitä tässä olisi voinut käydä, olisi ollut niin, että sulle olisi tullut vaaleanpunaiset kengät, mutta ne olikin tosi huonolaatuisia. Eli ne oli tavallaan, se on toinen sellainen niin kuin huijaustyyppi, että sieltä tulee jotain, mutta ne on aivan umpisurkeaa, eli ne ei täytä mitään kriteerejä. Voi olla elektroniikkaa, missä on vain kuoret, ei ole elektroniikkaa sisällä ollenkaan. Kauheat. Ja eli kaikkea voi käydä, ja tämä on mun mielestä, no vaikka nyt ehkä tämän podcastin jakson ideana ei ole vaan luetella näitä huijauksen vastaisia vinkkejä, mutta yksi, minkä nyt jos voisin sanoa nyt tähän liittyen, on se, että tämmöiset niin kuin netissä näkyvät mainokset, niin itse en niitä seuraisi, koska monet mainokset ovat siis huijareiden ostamia mainoksia. Ja mikä on mun mielestä aika surkuhupassa, eli miettii, että ketkä näitä vaikka Facebookeja ja Instagrameja, missä nämä mainokset on, niin itse asiassa nämä huijarit rahoittaa niitä suurilla rahoilla, kun ne saa ne mainoksensa sinne. Ja näillä alustoilla on mun mielestä todella vähän ja aivan liian vähän vastuuta tämmöisissä tapauksissa. Eli ehkä just niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin siitä, että jos tulee yhtäkkiä viesti, missä lukee vaikka että Lammin säästöpankin nyt joku johtaja on lähettänyt tämän viestin sulle tai vaikka Suomen poliisi tai presidentti, niin ei kannata uskoa sitä, pitää niin kuin tarkistaa se. Sama on näissä mainoksissa. Kun näet mainoksen, älä usko, että se on oikeasti mainos tai että se on aito mainos, se voi olla loukku. Ja miten se sitten käytännössä tapahtuu, on sillä tavalla, että sä voit ensinnäkin tässä tapauksessa, kun sä nyt vaikka kun sä olit ostamassa näitä kenkiä, sä tiesit sen ilmeisesti tämän brändin ja merkin, niin katot ihan heidän, et mene sitä mainossa seuraavaa, menet heidän omille sivuilleen, katot mikä on se heidän oma sivu. Yleensähän se on semmoinen selkeä joku tämmöinen brändisivu, että www.brändinnimi.fi esimerkiksi. Ja sitten katsot, että onko täällä nyt se sama tarjous olemassa. Eli ei klikkailemalla linkkejä, ne linkit on se keskeinen ongelma, miten me joudutaan yleensä huijatuksi. Joo, tästä opin kerrasta tuon nimenomaisen. Mutta siitä myös niinku, palataan ihan rahaan. Niin onko sun mielestä tämmöinen halpa hinta, onko se etu vai miten näet, että halvimmalla hankittu asia tai halpa hinta, niin onko se kriteeri vai mikä se on? No, tämä on tosi ajankohtainen kysymys viitaten myös tämän suomalaisen taloudelliseen tilanteeseen, mikä tällä hetkellä on. Ensinnäkin me suomalaiset ollaan hyvin hintatietoisia. Me tiedetään se monissa tutkimuksista, että hinta vaikuttaa hyvin paljon suomalaisen päätöksentekoon. Me ollaan myös niin kuin historiallisesti tämmöinen hintatietoinen kansa. Ollaan osattu, semmoinen säästäväisyys on meidän verissä. Harvassa maassa vaikka vaaleja voitetaan sillä, että kilpaillaan, että kuka lupaa säästää eniten. Eli siis tavallaan vähän tämä tämmöinen ajatus, että se on hyvin poikkeavaa. Yleensä toki muitakin on, mutta se ei ole kuitenkaan se ihan peruslinja. Ja niin tämä on meidän tietyllä tavalla lainausmerkissä DNAssa, meidän kulttuurisessa DNAssa. Ja niin nyt tämä on luonnollisesti johtanut siihen, ei ollut aina näin, että katsotaan, no niin, vertaillaan hintoja, tehdään hintavertailua, katsotaan, että mistä löytyy nyt se minulle halvimmat vaikkapa kengät tai mikä nyt liian maitopurkki tai näin. No tämähän on lähtökohtaisesti oikein hyvä asia, mutta nyt me ollaan tultu semmoiseen tilanteeseen tässä markkinataloudessa, että tämä perinteinen malli ei enää toimi. Ja se johtuu siitä, että meillä on syntynyt nämä, voisiko sanoa, jos nyt käytän tämmöistä sanaa kuin rinnakkaismarkkinat, eli missä myydään todella halvalla paljon ja todella siis turvattomia, siis vaarallisia tuotteita. Eli nyt viittaan näihin Temuihin ja Sheiniin ja moniin alustoihin, jotka myy siis todella halvalla ja monet suomalaiset siis ostaa sieltä meidänkin tutkimusten mukaan paljon tavaraa.
Ja nyt tavallinen suomalainen miettii, että hei, ainahan te olette sanonut meille, että hei, kannattaa olla hintatietoinen ja ostaa sieltä, mistä halvalla saa ja näin, että mikä tässä nyt on ongelma. Ja kaikkihan on made in China. Me emme sitten Prismaan tai Tokmanille tai ostamme Temusta. Nehän on kaikki made in China. Mikä tässä nyt on ongelma? No minäpä kerron nyt, mikä on ongelma. Ongelma on se, että ne tuotteet, vaikka ne näyttäisi täsmälleen samalta, tai se, niin kuin niiden ikään kuin se funktio niillä olisi täysin sama, niin ne eivät ole samoja tuotteita. Ne, mitä myydään, kun meillä on valtavasti tutkimusta tästä ja kuka tahansa kuuntelija voi myös hieman googletella vaikkapa, niin meillä on siis valtavasti tutkimustulosta eri maista, eri tahojen tekemiä, on kansalaisjärjestöjä, on viranomaisia ja niin poispäin. Ja näitä on tutkittu ja katsottu, että täyttääkö ne nämä EU:n turvallisuusvaatimukset, onko siellä vaikkapa lasten leluissa irtoavia osia, onko siellä pölymureita, jotka syttyy palamaan ensimmäisestä latauskerrasta ja niin poispäin. Kaikkea mainitaan välillä on vertailtu. Ja ne tuotteet, jotka myydään näillä alustoilla, mitä mä nyt äsken viittasin tässä, niin ihan siis valtaosa, me puhutaan 70-90% niistä tuotteista ei täytä näitä meidän kriteerejä. Eli se on sama, että me ostettaisiin niin kuin halvalla auto, kun se saadaan ilman turvavöitä. Kuinka moni olisi valmis itselleen tai saatika lapselleen ostamaan, ostinpa auton, kun halvalla sain, mutta ilman turvavöitä. Että jos olet valmis ottamaan tuon riskin tuollaisessa autossa, niin silloin sanoisi, että osta vaan, jatka sieltä näiltä Temuista ja sun muista ostamista. Mutta jos et ole valmis ottamaan ja maksamaan sitä terveydellä sitä hintaa, niin älä osta. Eli nyt summa summarum. Me ollaan menty tässä hintakilpailussa, kun monilla on todella rahat tiukassa. On sanottu perinteisesti, että säästäkää rahaa. No nyt sitten on helposti saatavilla todella halpaa, mutta kun se on jo niin halpaa, että ne ovat tehty vastoin kaikkia meidän turvallisuusmääräyksiä. Ja tämä on nyt se ongelma. Eli meidän suomalaisten kodit tällä hetkellä ja ne länsimaisten ihmisten kodit pikkuhiljaa täyttyy todella vaarallisesta tavarasta. Ja tätä mä pelkään nyt paljon. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tämä rupeaa realisoitumaan, me nähdään jo esimerkkejä. Vähän aikaa sitten tuli uutinen tämmöinen, kun Pirkanmaalla oli henkilö ostanut Temusta pölymurin, laittanut sen lataukseen, kun se oli semmoinen ladattava. Ensimmäisestä latauksesta tuli palo, hän ei ollut kotona, talo palo, ei ollut tietenkään mitään vakuutuksia kunnossa. Niin mä näen, että jos tämä ei nyt, tämä kasvutahti katkea, mikä nyt on tällä hetkellä näissä tämmöisissä tuotteissa, niin me ollaan aivan pulassa, sanotaan vaikkapa jo 5 vuoden päästä, puhumattakaan 10 vuoden päästä. Mutta mä uskon, että tämä tulee muuttumaan. Millä tavalla nythän tässä kysymys on todellakin rahasta. Kyllä. Miten paljon rahaa olemme valmiita laittamaan asioihin, tavaroihin, tarvetavaroihin, niin kuin vaikka pölyimuri on hyvä, me tarvitsemme pölyimurin. Kyllä. Niin miten me saamme ihmiset valistuneiksi siihen, että me niin kuin ymmärrämme, vanha sanonta halvalla ei hyvää saa, niin voisi vaikka tässäkin olla, että tutkisi sen verran pitkälle, että tietäisi, että ostaa niin kuin kunnon laatua, vaikka se maksaakin hiukan enemmän. No meillähän on yksi toinen sellainen tietyllä tavalla, voisiko sanoa helmasynti meillä Suomessa ja muutamassa muussa maassa, mutta ei kovin globaalisti, ei ole tunnettu tämä ilmiö siitä, että me luotetaan meidän viranomaisiin niin paljon, että moni luulee, että kun tänne tulee tavara, että se joku tarkastaa tai jollakin tavalla se tarkastaa, jollakin tavalla se selvitetään, kun se tuosta rajan yli tulee ja menee tullista läpi. Että siellä on joku oikeasti, joka tarkastaa, että jollakin tavalla pitää niin kuin jonkinnäköistä rotia. Mutta valitettavasti näin ei ole. Meillä tehdään tiettyjä hyvin rajatussa määrin pistokokeita, viranomaiset tekee, mutta kun nämä pakettien määrät, puhutaan 10 miljoonista, mitä tulee Suomeenkin, niin niitä ei voida tarkastaa. Ne on se pieniä paketteja ja keskimäärin arvo yhdessä paketissa on 6 euroa. Niin näin ei ole. Ja meidän pitäisi niin kuin ymmärtää se, että kun sä kuluttajana itse tilaat jostain tuosta alustalta, niin sä olet se maahan tuoja. Sä olet se, joka kannaa sen kaiken vastuun. Että kun mietitään, että kun nyt sitten moni kysyy multa, että no mitä mä nyt sitten teen? Jos mä haluan nyt kuitenkin mahdollisimman halvan pölymurin.
Mutta mä totta kai haluan, että se on turvallinen, eikä se mun koti ei pala siitä. No mitä mä teen? No mä sanoisin näin, ja se mikä on ihan tutkittu fakta. Osta tämä pölyimuri eurooppalaisesta kaupasta. Se voi olla myös verkkokauppa. Tai sitten menet ihan näihin halpaketjuihin, mitä meiltä löytyy Suomestakin, niin kuin tuossa edellä mainitsin niitä. Nämä ovat semmoisia tahoja, että he kantaa sen kaiken vastuun ja tutkimusten mukaan heidän myymänsä tuotteet on kaikki nämä Prismat, Tokmannit tai erilaiset eurooppalaiset verkkokaupat, jotka toimii täällä, niin ne on lähtökohtaisesti turvallisia. Toki niistäkin löytyy välillä puutteita ilman muuta, mutta se on aivan murto-osa verrattuna niihin todella vaarallisiin tuotteisiin, mitä sitten myydään näillä ihan niin sanotulla kiinalaisilla alustoilla. No nythän sä kuvailit oikeastaan ihan suoraan. Mulla oli tarkoitus jossain kohtaa sulta kysyä, että minkä verran kuluttaja omilla valinnoillaan voi vaikuttaa yritysten toimintaan. Niin periaatteessa ainakin noin, toimimalla noin, niin eikö vaan? Me kannatetaan joko kotimaassa toimivien yritysten liiketoimintaa, eli kulutusta ja elinvoimaa, tai ainakin vähintään eurooppalaisten. Kyllä. Että kyllähän tässä niin kuin on kuluttajillakin aika iso vastuu. Tässä on vastuu. Me Kuluttajaliitossa ajetaan vahvasti sitä, että näiden alustojen vastuu, mitä nyt on maininnut, nämä Temut ja Sheinit ja nämä monet alustat, mitä on, myös Amazon esimerkiksi, mitä kovasti ajatellaan, että eihän siellä ole mitään ongelmaa, kun se ei ole tämmöinen, se on paljon perinteisempi, mutta ongelma on ihan kaikilla näillä alustoilla. Niin me ajetaan vahvasti sitä, että nämä alustat käytännössä vastaavat välittämistään tuotteista, kuin he olisivat maahantuojia. Lainsäädäntö pitää Euroopan tasolla muuttaa sillä tavalla, että kuluttajalle pitäisi olla aivan se ja sama. Ostaanko mä sen nyt sitten jostain S- tai K-ketjun tai jostain Tokmannin tai Kärkkäiseltä tai ostanko mä sen sieltä Temusta. Jos sitä käytännössä markkinoidaan täällä Suomessa, niin se suoja pitää olla de facto sama. Nyt itse asiassa, jos nyt menee vähän tarkemmin, niin periaatteessa kyllä on näin, että jos Suomeen markkinoidaan jotakin, niin se vastuu on sillä myyjällä, myös sillä kiinalaisella myyjällä. Mutta kuinka moni suomalainen sitten saa tämmöisissä, kun ruvetaan sitten katsomaan, kuka oli vastuussa, niin menetkö sinne Shanghain takakujalle sitten katsomaan, että se kiinalainen yritys sen kanssa neuvottelemaan sitten näistä asioista. Se ei vaan ihan sillä tavalla toimi. Eli sen takia ne alustat, jotka mahdollistaa sen, että ne yksittäiset pienet yritykset siellä Aasiassa voi suoraan myydä meille, niin näiden alustojen pitää kantaa se vastuu. Ja tämän puolesta me tehdään valtavasti töitä. Juuri itse olin tuossa, tulin melkein suoraan tänne tuolta Brysselistä, olin tapaamassa komissaari Henna Virkkusen kabinettipäällikköä ja muun muassa silloin toin tämän asian esille ja jatkuvasti kaikissa tapaamissa sanon, että kuluttajan ei pitäisi niin kuin tarvita miettiä sitä, että onko tämä nyt tältä alustalta turvallista ostaa vai tuolta, vaan kaikki pitää olla yhtä turvallista lähtökohtaisesti, jos tämä markkinointi kohdistetaan suomalaisille ja eurooppalaisille kuluttajille. Tuossa meillä oli aiemmin meidän podcastissa vieraana toi Jaana Villanen, ja hänhän kertoi siinä, että kuinka semmoisia pukuja, hänellä oli tehdas, jossa valmistettiin Suomessa laadukkaita pukuja ja vaatteita, ja hän kertoi, kuinka he niin kuin ihan jokaisen työkohdan otti auki ja laski paljon se maksoi, ja sitten hän huomasi siinä kohtaa kauhukseen, että itse asiassa he olivat koko aika myyneet niin kuin liian halvalla tavalla, että se koko prosessi ja työkulut ja kaikki maksoi jo enemmän kuin se huomattavasti kalliimpi hinta, jota kuluttajat ei niin kuin sitäkään hintaa olleet enää suomalaisesta vaatteesta valmiita maksamaan. Niin miten sä näet, että missä kohtaa tavallaan semmoinen kestävä, vastuullinen kuluttaminen ei muuttuisi tämmöiseksi elitisti tai tämmöiseksi niin kuin statusasiaksi tai semmoiseksi, johon vain harvoilla on varaa? Joo, ja tämä on hyvä kysymys ja tärkeä kysymys, koska nyt mä pääsen alleviivaamaan yhtä asiaa, mikä monesti niin kuin myös ehkä voidaan väärin ymmärtää tässä, mitä aikaisemmin sanoin. Eli missään tapauksessa en sano, että jatkossa nyt kaikki vaatteet pitäisi tuottaa Suomessa ja suomalaisten pitäisi ostaa vain suomalaisia vaatteet. Toki se olisi ihan
kiva juttu ja makea juttu ja lämpimästi kannatan sitä, mutta käytännössä me tiedetään, että se ei todennäköisesti tule olemaan mahdollista. Jatkossakin nämä made in China, Kiinassa tehtävät tuotteet, sehän on se perus, niin kuin, sanotaanko, että suurin osa meidän tavaroista tehdään todennäköisesti jatkossakin Kiinassa, jos se nyt on jotain valtavaa geopoliittista myllerrystä ja Eurooppa eristäydy, mutta lähtökohtaisesti, ja tämähän ei ole se ongelma, tämähän on ollut jo siis kymmeniä vuosia näin, ja sitähän ei kukaan sano, että se on se ongelma, vaan se ongelma on se, että kun tähän asti se on mennyt niin, että sanotaan nyt vaikkapa suomalainen kauppa, joku vaikkapa S-ketju, he ovat hommanneet ne suoraan sieltä Kiinasta ja sitten varmistaneet ja tarkastaneet, että siellä on paljon tarkastajia, että he varmistaisivat, että ne on turvallisia ja kantaa sen vastuun. Ja he sitten myy sen suomalaisille tai eurooppalaisille kuluttajille. Tämä on ollut se normaali. Ja tämä on se varma, mikä se niin tulee olemaan, kun palataan siihen normaaliin päiväjärjestykseen. Mutta nyt se ongelma on se, että kun myydään, ei ole enää mitään tässä välissä kuluttajan ja sen laitteen valmistajan välissä, vaan suoraan se yksittäinen joku pieni tai suuri kiinalainen yritys on se, joka myy suoraan kuluttajalle tämän alustan kautta. Ja nyt sitten, jos tulee ongelmia, niin nämä käytännössä, ne ei pysty käytännössä niin kuin ratkaisemaan niitä ongelmia, kun se toinen on siellä Kiinassa, jossain valtavassa yrityspuistossa ja ei todellakaan sieltä saa kiinni. Että tämä on tämä niin kuin ongelma, eli ei niinkään se, että nyt ymmärrän sen, että se ei ole mahdollista, että suomalaiset laajassa mitassa, varsinkaan pienituloiset suomalaiset pystyvät ryntäämään ostamaan suomalaisia vaatteita tai suomalaisia kodinkoneita, kun eihän semmoisia juuri edes ole, niin kuin suomalaisia kodinkoneita. En mä tiedä, mitä semmoisia edes valmistetaan. Että nämä on niin kuin kaksi eri asiaa. Joo, mä ymmärrän. Tämä oli tosi tärkeä, koska tässä on kysymys isoista rahoista, joita me kuluttajat voidaan niin kuin käyttää eri tavoin. Vastuullisesti nimenomaan noin niin kuin kerroit, että ostetaan siltä semmoiselta, mistä me tiedetään, että siellä on se vastuullinen toimittaja tai ei välttämättä valmistaja, vaan se, joka on siinä välissä. Tai sitten tilataanko mahdollisimman halvalla jostakin, mistä me ei sitten edes tiedetä, mistä me tilataan. Hei, otetaan tässä kohtaa tämmöinen sanaparileikki ja valitset tosiaan niin kuin ihan se, mikä tuntuu heti parhaimmalta, vaikka olisi vähän vaikeakin valinta. Joo, tehdään sillä tavalla. Mä voisin varmaan, jos mä valitsen sitten niin kuin omasta näkökulmastani, eli tavallaan jos miettiä minua itsenä kuluttajana, eli kuitenkin suhteellisen hyvätuloisena kuluttajana, niin me katsotaan siitä näkökulmasta, mitä mä sanon. Just Joo. Näin. No niin, tämä kuitenkin nyt vähän liippaa sun työtäkin, tämä ensimmäinen, eli kuluttajasuoja vai kuluttajan oma vastuu? Kuluttajan suoja. Ja perustele. No, kuluttajan suoja on semmoinen selkeä, mitä voidaan ylipäänsä säädellä. Sitä voidaan parantaa, sitä voidaan heikentää selkeästi ikään kuin lailla. Jos me mietitään kuluttajan vastuuta, toki siinäkin on semmoisia asioita, mitä voidaan selkeästi säädellä lailla, mutta monesti se on tämmöinen aika paljon hähmäisempi käsite. Se sekoittuu just tähän aikaisemmin puhumaan poliittiseen keskusteluun, että no kyllähän sinulla nyt kuluttajana olisi pitänyt tajuta näin, että vaikkapa velkaa ei saa ottaa yli äyräiden tai jotain tämmöistä. Se on aika paljon epämääräisempi käsite ja sen takia, ja myös sekin, että kuluttajan suoja on Euroopassa maailmanlaajuisesti katsottuna todella hyvä, ja se on myös Euroopan valttikortti. En halua mennä semmoiseen amerikkalaiseen puhumattakaan johonkin vaikka kiinalaiseen yhteiskuntaan. En usko, että kovin moni suomalainenkaan haluaisi, että missä kuluttajalla on kuitenkin aika rajatustikin oikeuksia. Nyt mainitsit ton ikään kuin velan, niin mun on pakko pankkilaisena ottaa esille, että onko sun mielestä Suomessa sopivasti viranomaisen tämmöistä niin kuin sääntelyä siihen, että kuinka paljon me suomalaiset voidaan velkaantua. Miten sä näet? Sehän on lisääntynyt koko ajan. Meillä on velkakattoa, meillä on erilaisia niin kuin meillä on ensiasunnon ostajille omaa velkakattoa ja muille esimerkiksi asuntoa ostaessa ja muu. Niin miten sä näet, että onko meillä riittävästi liikaa vai sopivasti? No riittävästi ja sopivasti sama, mutta... Joo. Kyllä jos nyt noista valitsisi, niin kyllä mä sanoisin, että meillä on aika lailla nyt, ei ole mitään semmoista suurta, ainahan näitä voi niin kuin vähän säädellä ja hioa näitä säätelyä, mutta
mun käsitys on se, että ei ole mitään suurta tarvetta vaikka valtavasti kiristää sääntelyä tai toisaalta myöskään valtavasti ikään kuin löysentää se sääntelyä. Että tilanne on sen suhteen aika hyvä. Mä sanoisin näin, ja pankit kuitenkin lähtökohtaisesti ottaa kyllä oikein hyvin ja katsoo, laskee, että onko, koska pankit haluaa rahansa takaisin tietenkin, eli se on pankinkin omassa intressissä vahvasti, että he valvoo, ettei tule liikaa annettua lainaa. Ehkä enemmän mä oon huolissani tämmöisistä, niin kuin puhutaan vähän niin kuin pikavippifirmoista, mutta onneksi sinnekin on saatu sääntelyä ja korkokattoa ja sitähän vielä muistan, kun aloitin 14 vuotta sitten kuluttajan pääsihteerinä, kun sitä selkeää korkokattoa ei ollut, niin olisi kyllä aika hurjaa. Ja nyt sitten taas, kun meillä on selkeä korkokatto, niin kyllä se on hyvä asia ja se on hillinnyt sitä markkinaa. Tuossa hyvin nostit esille, eli tosiaan pankkien, meidän pankkilaisten, meillä on niin kuin yhteiskunnallinen velvollisuus siinä, missä tietysti velvollisuus omaa yritystä, eli pankkiyritystä kohtaan, että totta kai me haluamme tehdä vastuullisesti niin rahan lainaamista kuin myöskin sijoittamista, säästämistä. Eli kyllä pankkeihin voi luottaa että siinä katsotaan sen yksilön tai yrittäjän tai yrityksen etua, koska se on myös pankin ja koko sen yhteisön etu, että se finanssi, rahamaailma, rahatilanne pysyy hallinnassa. Kyllä. Ehkä nyt tuli mieleen tässä se, että se, mistä on jonkin verran tullut viestejä ja myös ihan julkisuudessakin ollut viime aikoina, tämmöistä huolta siitä, että taloyhtiöt ei välttämättä ole saanut lainoja sitten putkiremontteihin tai näin, ainakaan niin kuin sen vertaa, mitä olisi tarvinneet, koska talo sijaitsee muuttotappioalueella tai näin. Ja ne on ollut toki semmoisia hyvin surullisia tapauksia ja jotenkin niin kuin miettisin myös sitä, että totta kai pankkien pitää laskea erilaisia riskejä ja sitä, mikä on se vakuuden arvo siellä sitten, mutta onhan se aika hurja skenaario, että jos meidän tämmöisillä muuttotappioalueilla olevat asunnot, kun suomalaiset on kuitenkin myös pankkien toimesta, mutta ylipäänsä meillähän on tämä syntynyt se kulttuuri, että osta oma asunto. Ja nyt jos sanotaankin, että sitä ei enää voi pitää kunnossa, vaan että siihen ei saa tarpeeksi lainaa, niin kyllähän se ei ole kyllä kestävä tie. Et mä toivon, että tämä tilanne tulee purkaantumaan tavalla tai toisella, koska muuten me ollaan kyllä, monet on pulassa. Olet oikeassa. Toi on todella niin kuin ikävä tilanne, että meillä on taloyhtiöitä, siis ihmisten omaisuuksia mennyt konkurssiin, Kyllä. jolloin se kuluttaja siellä on siis menettänyt kaiken. Ja toinen asia, mitä taloyhtiöissä ei aina ymmärretä ja mistä mä jaksan kerta toisensa jälkeen muistuttaa, on, että taloyhtiö on yritys ja siellä asukkaat, niin kuin vaikka minä omassa taloyhtiössäni tai sinä, niin mehän emme omista sitä taloa, vaan me omistetaan ne osakkeet, jotka oikeuttavat meitä hallinnoimaan sitä tiettyä neliömäärää, tiettyä huoneistoa, joka on siellä meidän hallinnassa. Ja nyt jos meidän naapuri tai pari naapuria ajautuu maksuvaikeuksiin eikä voikaan maksaa omia osuuksiaan tai lainaosuuksiaan, niin kuka vastaa yrityksestä? Omistajat, osakkeenomistajat, eli me, muut asukkaat, ketkä omistetaan niitä osakkeita. Tämä on ollut todella vaikea asia meidän suomalaisten ymmärtää, kun se taloyhtiömallihan on hyvin ainutlaatuinen maailmassa, fiksu tapa, mutta se, että me ymmärrettäisiin, että me ollaan osa yritystä ja meillä on se omistajan vastuu siellä, niin tästä me voitaisiin pitää ihan erillinen keskustelu. Kyllä, ja mun on kuitenkin pakko sanoa tuohon, että se yksi keskeinen haastehan siellä on se, että jos miettii aina, että kyllä se on juuri näin kuin sanoit, mutta että mitenpä sinä tarkistat sen toisen yhtiökumppanisi varallisuuden. Juuri näin. Sinulla ei ole oikeutta saada tietoja sen naapuriasunnon osakkaan varallisuustilanteesta tai sen kehittymisestä, että sä voisit ennakoida, että nyt rupeaa tuolla
tuon Sepon niin varat rupeaa kulumaan kohta loppuun, että kannattaisi myydä äkkiä tämä ennen kuin mä joudun maksamaan Seponkin yhtiövastikkeen. Eli meillä on, että tässä on paljon tämmöisiä, niin kuin sanoit, että taloyhtiön malli se on toiminut hyvin, mutta koko ajan ainahan on kehittämisen varaa ja näin, mutta että miten se sitten tämäkin ongelma ratkaistaan, mikä tässä puhuttiin, niin se ei ole mikään helppo. Ei ole, tästä me pidämme joskus ihan uuden Juu. mutta palataanpa sanaleikkiin, No niin. vähän helpompaan No niin. aiheeseen. Eli miten sanoisit, tietoon perustuva vai intuitioon perustuva päätös? Tietoon perustuva ja mä sanoisin näin, että tietoon perustuva, mutta sitten kun se tiedot on hankittu ja ne on varmistettu, että kaikki on niiden osalta kunnossa, niin sen jälkeen sitten se intuitio. Intuitiota ei kannata unohtaa. Se monissa asioissa voi olla hyvinkin tärkeä asia sen hyvinvoinnin kannalta, mutta kuitenkin se lähtökohta kannattaa olla siellä, että vaikkapa asuntoa ostaessa tai ylipäänsä, että katsot, onko tämä järkevä. Ja sitten ne vaihtoehdot, jotka täyttää tämän järkevän kriteerit, mitkä ne nyt sitten ikinä onkaan, niin sitten katsoo, että no näiden keskuudessa, missä mun intuitiona sanoo, että olisi kaikkein paras. Aika ihanasti ajateltu, että saa niin kuin yhdistettyä molemmat. Kyllä, ilman muuta. Valinnanvaraa kuitenkin on monilla markkinoilla. No entäs tämmöinen, että lyhyt ja nopea sopimus vai pitkäjänteinen, pitkäkestoinen, vaikka asiakassuhde? Voi että, kun tämä riippuu nyt niin siitä kuluttajasta. Mä itse, mulla on vahva niin kuin ideologia, voisiko sanoa näin, että mä haluan suosia lyhyitä, koska mä näen, että kuluttajan valta perustuu siihen, että mä voin vaihtaa. Jos palveluntarjoaja ei vaan enää miellytä mua, tai rupeaa hankalaksi tai mitä taas, niin sitten mä sanon, että adieu, nyt se loppuu, minä vaihdan. Mutta jos mulla on pitkä sopimus, tämmöinen määräaikainen sopimus vaikkapa sähköyhtiön kanssa, niin eipä sieltä samalla tavalla vaihdetakaan. Se määräaikainen on lähtökohtaisesti määräaikainen. Ja sen takia, kun mä tuun tästä niin kuin kuluttajan oikeusnäkökulmasta niin vahvasti, niin sen takia mä yleensä puhun, että lyhyet, mutta sitten joissakin tapauksissa joillekuille pitkä, määräaikainen, stabiili sopimus voi olla parempi. Tuossa tulee se, että tämä sanonta jälleen kerran, että mä näköjään tykkään näistä vanhoista sanonnoista, mutta on tämä tämmöinen, että äänestää jaloillaan. Kyllä, joo, se on hyvä, koska se on kuitenkin, että silloin kun niin kuin kuluttajuuteen, se on yksi kuluttajuuden keskeisimmistä asioista, että on oikeus valita. Kuluttajahan semmoista ei ole, että sä et ole kuluttaja, jos sulla on vain yksi vaihtoehto. Silloin se tavallaan se ei ole kuluttajuuden niin kuin ytimessä tai määritelmässä ja niin kuin tälleen yleisesti katsottuna, ei vain juridisesti, vaan yleisesti. Niin sen takia mä haluan pitää sen vallan itselläni mahdollisimman pitkälle. Sitten tulee tämmöinen, josta me itse asiassa ollaan monesta näkökulmasta puhuttu, mutta kysyn suorana kysymyksenä kuitenkin, että hintavertailu vai tämmöinen kokonaiskustannuksen ymmärtäminen? Mä sanoisin ehdottomasti kokonaiskustannusten ymmärtäminen johtuen siitä, että jos sä katsot vaikka, mä tämän esimerkki nyt taas tuli nyt, kun me puhutaan tästä asunnoista, niin mä nyt takerun siihen, mutta jos sä katsot vaikkapa asunnon myyntihintaa, sitten sä takerut siihen ja näin, että no tämähän onkin, että myyntihinta halvin. Sehän on ihan vihon viimeinen, koska sitten jos sä unohdat katsoa, että mikä on se velaton hinta. Puhumattakaan sitten vielä se, että mikä on, että onko se tulossa putkiremontti 5 vuoden päästä ja se tulee tähän päälle ja se pitäisi jotenkin arvioida tai joku katto- ja ikkunaremontti. Eli siinä niin kuin korostuu se, että että pitää katsoa kokonaiskustannuksia, ei sitä sen hetken. Mutta sitten taas tapauksia, joissa se voi olla, just joku vaikka maitolitraa ostettaessa, niin jos sinun ei ole väliä, minkä sä ostat, niin siitä otat sen hyllystä halvimman. Ne on lähtökohtaisesti kaikki turvallisia ja maitoa. Ehkä jotkut ei ole niin hyvän makuisia, mutta kuitenkin. Kiitos Juha, me ollaan pureuduttu niin kuin meidän jokaisen oman arjen näkökulmasta todella tärkeeseen, eli sen kuluttajan meidän jokaisen siihen oman elämän ikään kuin tärkeään rahanäkökulmaan, mitä maksaa mistäkin ja mikä on tärkeää, kun me mietitään, kuinka paljon rahaa kulutetaan mihinkin ja mitä se voi tarkoittaa, mikä meidän vastuu siinä meidän rahan käytössä kulloinkin on.
Niin nyt mä kiitän sinua, Juha. Kiitos. Ja sanon kaikille kuulijoille, että tervetuloa taas kuuntelemaan Rohkeasti rahasta podcastia. Ja mehän löydytään maksutta YouTubesta ja Spotifysta, eli kiitos teille kuulijoille ja taas seuraavassa jaksossa tavataan.